Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä näytän teille päivä ennen joulujuhlaa ja sit joulujuhlapäivän. Ja sit mä kuvasin vähän jouluna. Joten joo, mennään videon pariin. Mä pilasin mun meikin, älkää kattokaa sitä, mutta mä ajattelin, että mä laitan tällaisen kampauksen huomenna. Se näyttää niinku tältä. Tai niinku, jos mä osaan tän tehdä aamulla. Ja siis mulla ei oo tässä niinku, tää kulmakarva meni vähän kun mä pilasin sen, mutta mä tein tän niinku pelkällä vedellä. Että tässä ei oo niinku mitään muuta. Et niinku, koska mulla ei oo tällä hetkellä lakkaa tai mitään. Mut toivottavasti tää onnistuu vielä aamulla. Tää meni vähän, mut tää on muuten aika kiva. Mä oon nyt melkein valmis mun meikin kanssa, mutta en vielä ihan, joten te nyt saatte nähdä, että mä teen mun loppumeikin. Mut joo, mun nenä vuotaa ihan sikana, niin se ei oo kiva. Mut nää kulmakarvat, ne onnistuu oikeesti niinku silleen aika hyvin. Tai et ei mulla niinku kauhean niinku monta kertaa onnistu näin hyvin. Ja sit mulla on tossa joku ärsyttävä näppylä, finni-näppylä. Ja mua ärsyttää, kun mun paras kaveri ei vieläkään tuu tänään kouluun, niin mä joudun laittaa siihen yksin. Ja sit mä oon iloinen, että tää nyt onnistuu, jos niinku mulla ei ikinä onnistu, mä oon niin huonoin tämmösissä. Näin, ja sit pistetään vielä. Oho. Pistetään tästä vielä tällaista kultaa sit. Näin. Done. Ja sit vielä huulet. Näin. Sitten concealeria. Tässä on mun meikki. Ja nyt mä laitan vaatteet päälle. Tässä on mun asu. Eli mä oon tämmönen valkoinen paita ja sit tällaiset housut. Ja sit mä pistän vielä tämmösen laukun. Tän US-sinteitä. Mä en osaa sanoa sitä. Joo, ja sitten vielä takki ja kengät ja sit mä oon valmis. Nyt on välkkä ja mä oon vessassa, koska mä en halua vedä tosi niinku muitten kautta välkkätilaa. Niin mä oon vessassa muuta. Tässä on mun asu. Ja meillä oli äsken siis joulujuhla. Se oli vähän mut tästä kampauksesta tuli niinku oikeesti sikakivaa. Ja mun meikki näyttää aika hyvältä. Mut sit mua ärsytti, kun mä niinku yritin katsoa niinku toisinpäin, niin sit mun niinku nää ripset osu tänne jonnekin niinku silmään tai silmäluomeen, niin sit mä niinku alkoin itkettää tai silleen, tiiätsä. Ei itkettä se, mutta kun nää niinku silmät osu sinne, niin se niinku hajuvettä. Ja meillä on kohta luokassa jotain pelejä. Tässä leikkejä. Niin ei kiva, mä en halua mennä sinne. Mut mä en nyt tiedä mitä mä teen tän niinku loppuajan. Mä oon niin iloinen, että tää niinku kampaus onnistui sika hyvin ja tää meikki. Niinku, mä tiedä, onko se ikinä näyttänyt näin hyvältä, mut jotenkin tää vaan näyttää sika hyvältä. Mä tulin just äsken koulusta ja mä näytän tätä vähän. Mä meikkaan kohta uudelleen. Mut mä laitoin kiharat aamulla ja me saatiin välitodistukset. No 2,5 mä sain. Ja kun tosi 7,8. Mun mielestä ihan hyvä todistus. Mä sain 2,5, mutta ei se on niin paha. Mut meikkaan uudelleen ja sit mä lähdetään iskälle. Niin joo. Tai siis mä lähden iskälle, koska sunnuntaina on joulu, niin joo.
Hyvää joulua. Me mennään kohta meidän serkuille tai niinku sukulaisille viettää joulua. Mut joo. Tänään me avattiin aamulla lahjat ja sitten me ollaan nyt syöty ruokaa edelleen. Mut joo. Moi! Meillä on kuuva ja tylsää. Tää on meidän vlogi. Ja me ollaan nyt... Ampu on nyt meidän noja. Ampu, sä oot meidän vlogin noja. Me ollaan vapaalla. Joo. Ja sä et saa sit poistaa tätä. Tässä on takka ja se on aito. Sen takia meidän sikakku. Mulla on oikeesti se on aito. Toi on aito. Mitkä toi on aito? Me saatiin tämmöset ihmeen lahjat. Tämmöisestä ihmeen mukkiutuista. Mä laitoin äsken vielä tällaiset kynnet. Nämä on niinku sika-ihanat. Ja sitten mä näytän vielä nopeasti mun jouluhousut. Nämä on niinku niin ihanat. Tällaiset. Nämä on niin ihanat. Mut kiitos kun katsoit videon ja hyvää joulua.